Joo. Aamukahvin keittoa suoritetaan. Sillähän tämä päivä yleensä, tai ylipäätään aamu aina startataan aamukahviin. Eilen nähtiin Kauhavalla Assu-sprinttiä, ensimmäinen osakilpailu, ja tänään ajetaan toinen. Ja meillä olisi tarkoitus tällä videolla käydään vähän läpi sitä, että yllätetään synttärisankari. Meillä on tuossa kuvaustiimissä yksi kuvaaja, joka on nyt 25 vuotta kuvannut ja reippaasti yli 30 vuotta kiertänyt kisoja ristiin rastiin. Istunut ainoa yhden kilpailun kyyris ja senkin velipojallansa. Mutta mies ei ole ikinä päässyt vielä ajamaan. Mies täyttää tänä vuonna tosiaan 50 loppuvuodesta, niin nyt päätettiin, että vielä kun se on mahdollista ja järkiä, vähän ehkä voisi vauhtiakin löytyä, niin nyt se on pakko suorittaa. Lähdetään katsomaan, mitenkä päivä tästä etenee. Kyllä meillä on vähän sellainen ajatus on, että se tänään kuvaa. Näetkö tuolla sen vihreän Pemarin vieressä on tollainen hopia sivikki. Sä ajat tänään kisaa. Sulla numerolla on kyljessä. Kyllä. Tää ei ole enää uskona siihen. Mennäänkö käymään siellä? Käydään siellä. Ainakin Retti on tutustunut monta kertaa. Se on vähän siinä ja siinä on salaharjoittelija. Joo. Ei tarvitse pyöräillä. Siinä olisi auto. Seuraavaksi ajopukua ja tuolla. Joo. Ajateltiin, että kun mulla on kumminkin niin kova vetominen, niin ei se tästä reenata. Reenaukset on lahjattomia. Niin kuivasti kattonut, kun ei muuta ajaa. Saatte miettiä sen kummempaa, kun vaan päästään menemään. Autolla on kovaa merittiä, että se osataan voittaa. Olen tässä kisat käynyt läpi. Joo, ettei paineita sen suhteen. Että tavoitteena luokkavoitto ja haastattelu seinälle. Ja ikäinen ei tällä ole tultu viimeiseksi. Miltä siellä tuntuu? Näyttää saadaankin aika hyvältä asennulta. Siitä se lähtee. Mutta se, että onko enää paluuta, että onko se ensi vuodelle jo auto ja sarjaa ilmoittautuminen. Yksi kuva ja pois ringistä. Kyllä tää voi olla myynnissä täällä. Kaikki on myynnissä. Niin. No sä kumminkin oot aina niin sitä mieltä ollut, että asfaltit-sprintti on parasta mitä on maailmassa. Niin. Joo. Jokkiksen jälkeen. Niin on Jokkis on tietysti yksi, mutta sitä ei voi sinne päästä. Mä oon hyvä mies pilata. Mutta ajoasentoja ja nuo kaikki on ihan jees. Joo. Ihan riittävä jees. Mikä sana numero? 20. Kiitos. Rohkeasti vaan. Vissiin ilman. Mahdatko olla 50? Ei ihan Joo.
vielä. Tuossa on eri numero. Toinen takalassi on tullilassi. Tuo pitää olla paikallaan ja tosta tarvitsee tuon pahoja. Ei muuta kuin mukavan päivän. Nyt se on virallista. Hyppää siihen tuohon alle oikeastaan. Saa. Siihen kannattaa totutella siihen numeroon. Se on vain hetken. Ja se siitä kasvaa. Mutta eikös tästä ala nyt se, että ostetaan avoautot ja moottoripyörät? Ja... Joo. Joo. Ostaa moottoripyörää. Siitä saa laittaa paremmaksi sitten. Jätä pikku väli siihen. Sä voit antaa neuvoja. Se voi vähän aikaa moittia vähän tuota kylmyyttä ennen kuin se niinku oikein kone lämpiää, mutta hallintalaitteet tuu ihan niinku henkilöautossa, ei oo mikään erikoinen. Hei! Hei! Mikä fiilis? Oikein tiedä. Se ei oikein osaa sanoa. Vedetään vähän niinku käsikopelalla. Ei taas saa näyttöä näyttämään täällä. Se on niin laaja se kuva, ettei se on niin tarkka. Joo niin on. Kaikki ok, penkki oikeassa asennossa, sä voit sitä liikuttaa just. No niin, ei mitään muuta kuin katso, että nuo kaikki on. Joo, kyllä hanssit on niinku kuuluu. Ei muuta kuin hae tuntumaan vaan. Niin. Kakkosella kärsii vetää niinku kaikki sitten siellä missä on se sikaani niin, tai se paalit ensimmäiset se kutospisteelle, niin siihen saa kolmosen laittaa, mutta suohaa sitten se paalien väli kyllä. Joo. Mutta kakkosella heti vaan nuo kaikki tuosta alusta. Joo. Mm-hmm.